Hyvää iltaa kaikille, lämpimästi tervetuloa tänne Kiinteistöliitto Uusimaan ja Suomen Kiinteistöliiton järjestämään pormestarivaalipaneeliin. Hienoa nähdä, että väki on lähtenyt liikkeelle. Meillä on aivan loistava paneeli tänään koolla. Sen takia hiukan tässä vielä katsellaan ovelle, että yksi panelisti puuttuu, eli Anni Sinnemäki ilmoitti, että hän myöhästyy ihan aavistuksen verran, mutta me kuitenkin käynnistellään tässä vähitellen. Meillä on sillä tavalla tiukka aikataulu tänään, että osa meidän panelisteista jatkaa heti sitten suoraan toiseen paneeliin täältä. Me päätetään tasan kello 19 viimeistään, ellei aikaisemmin. Minä tosiaan Mika Heikkilä, Kiinteistöliitto Uusimaan toiminnanjohtaja. Ja me ollaan teitä tänne tänään kutsuttu, mutta paneelia meille tulee vetämään Janne Salakka, joka on Suomen Kiinteistöliiton yhteiskuntasuhdepäällikkö ja tuntee tämän politiikan kentän ehkä vielä paremmin kuin allekirjoittanut. Ihan kohta päästään liikkeelle. Katson samalla, että näkyykö siellä vielä, ei taida näkyä, mutta ihan minuutti annetaan vielä armon aikaa ja sitten aloitetaan, jolle Annia näy. No niin. Hei, hyvät ystävät, tervetuloa minunkin puolestani Kiinteistöliiton ja Kiinteistöliitto Uusimaan pormestarivaalipaneeliin. Meillä on tänään aivan fantastiset panelistit täällä paikan päällä. Pääsette esittelemään itseni juuri. Me saatiin Helsingin 4 tämän hetken suurimman puolueen pormestariehdokkaat paikalle. Atte Harjanne joutui pakottavasta syystä perumaan osallistumisensa, mutta saatiin toinen erittäin hyvin Helsingin kaupungin kuntapolitiikan ja vihreän politiikan tuntevan henkilön, apulaispormestari Sinnemäki myös paikalle, ja hän on aivan näillä näppäimillä täällä. Mutta hei, aloitetaan tilaisuus. Meillä on tiukka aikataulu tänään, niin tervetuloa lämpimästä puolestani. Ja aloitetaan ihan sillä, että vaikka kaikki nyt teidät tunteekin, niin keitä te olette, mitä tahoa te edustatte ja jos teistä tulee Helsingin ykköspormestari, niin mikä sitten Helsingissä muuttuu? Ja aloita vaikka Evelina sinusta. Joo, ladies first. Hei kaikille, olen Evelina Heinäluoma, SDP:n pormestariehdokas ja nykyisin toimin kansanedustajana ja sitten on toiminut nytten kohta 8 vuotta SDP:n valtuustoryhmän puheenjohtajana ja sitten pienen 8 kuukautta vanhan pojan äiti myöskin, eli tässä on juuri palannut äitiysvapaalta takaisin eduskuntatöihin. Ja mikä sitten muuttuu, jos minut valitaan Helsingin pormestariksi, niin itse lupaan olla yhteistyön pormestari. Että tänä päivänä nämä meidän pääkaupungin ja pääkaupunkiseudun haasteet on tosi isoja ja vaatii pitkäjänteistä työtä niin liittyen ilmastonmuutokseen, asumisen tilaan kuin sitten eriytymiskehitykseen, jota kaikkia näitä varmaan tänään päästään täällä pohtimaan, niin nämä kaikki vaativat yhteistyökykyä, ei pelkästään Helsingin sisällä, vaatii asukkaiden kuuntelua, mutta sitten aivan erityisesti koko pääkaupunkiseudun yhteistyötä niin, että me pystyttäisiin tätä kestävää kasvua hallitsemaan täällä kuntarajojen välilläkin. Ja tähän työhön olen itse sitoutunut yhteistyön pormestarina. Erittäin hyvältä kuulostaa. Daniel, ole hyvä. Joo, kiitos kutsusta. Olen tällainen 30 juristi Töölöstä, mutta tällä hetkellä toimin Helsingin apulaispormestarina sote-asioista vastaan. On 10 vuotta on kaupunkipolitiikan kokemusta takana. Viime kaudella olin kokoomuksen ryhmäpuheenjohtaja. Lisäksi olen yhden helsinkiläisen taloyhtiön hallituksen jäsen, joka on varmaan hyvä sanoa täällä kiinteistöiden paneelissa, kun sellaisetkin harrasteet monilla kaupungissa aktiivisena toimivilla ihmisillä on. Jos katson tulevaa kautta, niin ajattelin, että meillä on monet perusasiat Helsingissä hyvin, mutta meillä on tarve nostaa kunnianhimon taso aika monessa asiassa. Koskee sitten elinkeinopolitiikkaa, koskee sitten vaikkapa alueiden eriytymisen ehkäisyä, kouluja, ja sen eteen haluan tehdä töitä. Ja jos muutosta katsoo, niin ajattelen, että varmaan olisin piirun verran vielä operatiivisempi pormestari. Painottaisin sen hyvän poliittisen yhteistyön lisäksi niin sitä, että saadaan asiat myöskin tiukasti ja määrätietoisesti toimeenpantua.
Hyvää iltaa. Paavo Arhimäki. Toimin tällä hetkellä kulttuuri- ja vapaa-ajan apulaispormestarina. Olen toiminut nyt tämän 4-vuotiskaudesta. Ennen oli 15 vuotta kansanedustajana eduskunnassa. Toiminut muun muassa ministerinä ja puolueen puheenjohtajana valtuustossa 25 vuotta suurin piirtein ja lähes 30 vuotta kuntapolitiikassa. Tunnen kohtuullisen hyvin Helsingin ja helsinkiläiset. Mehän ei valita näissä vaaleissa pormestaria, me valitaan näissä vaaleissa 85 valtuutettua ja oleellista on tietysti valtuuston kokoonpano ja voimasuhteet. Mutta mikä muuttuisi, jos vasemmistoliitto olisi suurin puolue, sitä myötä minusta tulisi pormestari? No ainakin se, että sellaista ei koskaan ennen Helsingissä nähty, että olisi vasemmistolainen kaupunginjohtaja tai pormestari, mutta kyllä niin kuin sanoisin niin, että se, että intohimo, kaupunkilaisten tuntemus, halu yhdessä kaupunkilaisten tehdä, niin sen taso varmaan nousisi. Mulle sydämen asia on pitää huolta koko Helsingistä. Suuri osa meistä helsinkiläisistä asuu lähiöissä, miten me pystytään nostamaan niiden arvostusta ja kuinka me huolehditaan siitä, että palveluita on saatavilla kaikkialla. Meillä oli tämän kauden jo strategiassa tämä ajatus 15 minuutin kaupungista ja sitä pitää vahvistaa entisestään. Eli vartissa pitää kävellen tai fillarilla tai joukkoliikenteellä päästä peruspalveluiden ääreen. Ja minä olen vielä onnekkaampi kuin Daniel. Mä oon ollut pitkään taloyhtiön hallituksen jäsen parissa eri taloyhtiössä, mutta minä olen päässyt siitä eroon. No. Annille tiedoksi, meillä on esittely ja sen lisäksi mikä muuttuu, jos puolueesi tulee ykköspaikalle näissä vaaleissa? Kiitos paljon ja ehkä sanon lyhyesti, että olen Anni Sinnemäki ja olen toista kautta kaupunkiympäristön apulaispormestarina, mutta ajattelin, kun sijaistan täällä pormestariehdokas Atte Harjannetta, että sanon ehkä muutaman sanan hänestä. Ajattelen, että Atte Harjanne olisi itse asiassa Helsingille aivan erinomainen pormestari. Hän on Siilitieltä, insinööri, pienen lapsen isä, erittäin yhteistyökykyinen, kokemusta eduskunnasta, eduskuntaryhmän johtamisesta. Ja sanon, että persoonanakin ehkä semmoinen, että jos ajattelee, että niitä haasteita, mitä meillä nyt on ollut näinä 2 pormestarikautena, niin uskon, että hän olisi tähän niin kuin uuteen aikaan sopiva. Määrätietoinen, mutta tosi yhteistyökykyinen ja sellainen, joka pystyy saamaan ihmiset saman pöydän ääreen ja semmoinen niin kuin rento ja määrätietoinen johtaja. Ajattelen, että nämä ajat, mitä me eletään, niin nämähän on tosi hurjia, jos me katsotaan maailmanpolitiikkaa, sitä, että mitä tapahtuu Euroopassa, no mitä tapahtui tällä viikolla, nähtiin Helsingissä ja valtakunnan politiikkakin on ollut sen tyyppistä, joka ei ole nyt viime vuosina Orpon hallitus, jolloin niin kuin omanlaisensa talouspolitiikka, niin kaupunkien kysymyksiä ei välttämättä ole otettu niin sydämen asiaksi, että Helsinki on aika vaikeassa tilanteessa ja näiden vaalien merkitys on varmasti siinä, että me pystytään ylläpitämään sitä toivoa hyvästä kaupungista, hyvästä yhteistyöstä ja hyvästä niin kuin yhteiselämästä, turvallisesta kaupungista tällaisina aikoina, jotka on varmasti ihmisille niin kuin monella tavalla rankat. Ja ajattelen tietenkin vihreiden näkökulmasta, että huolimatta geopolitiikan haasteista, niin sitten on tietenkin tosiasia, että ilmastokriisi on yksi niistä asioista, jotka sekä vaikuttaa täällä meidän arkeen, että muodostaa niin kuin ison haasteen päätöksenteolle. Ja totta kai sitten esimerkiksi kaupungin elinvoima, jossa sellainen vihreiden kaltainen määrätietoisesti, myönteisesti työperäiseen maahanmuuttoon suhtautuva puolue, niin olisi erinomainen kaupungin johdossa. Kiitos. Kiitoksia paljon kaikille panelisteille esittelyistä. Tänään tosiaan puhutaan ennen muuta asumisesta, mikä on varsin luontainen teema näin Kiinteistöliiton vaalipaneelissa. Me viime marraskuussa teetettiin tällainen kuntavaalikysely, johon varmasti osa myös täällä huoneessa olevista henkilöistä on vastannut. Suuri kiitos kaikille vastaajille. Me saatiin yli 3000 vastaajaa ympäri Suomen, Helsingistä tietysti eniten vastaajia ja
Se oli viesti jo todella selvä siellä. 91% vastaajista sanoi, että asumisen ja kiinteistöihin liittyvät kysymykset on heille tärkeitä. Ja melkein 70% sanoi, että se myöskin vaikuttaa konkreettisesti heidän äänestyspäätökseensä. Eikä tärkeä paneeli tiedossa. Mutta mennään itse varsinaisiin kysymyksiin. Pidetään minuutin vastauspuheenvuorot. Meillä täällä näytetään aina 45 sekunnin kohdalla, kun aika on tulossa täyteen, niin tiedätte sitten paketoida. Hyvä. Okei. Asumisen kustannukset on kasvanut 2020-luvulla hurjasti, jopa 4. Myös kunta vaikuttaa monin tavoin asumisen kustannuksiin ja sitten taloyhtiön hoitomenoista, niin noin puoletkin on sellaisia kustannuksia, mihin kunta suoraan tai epäsuorasti voi vaikuttaa. Ja Kiinteistöliiton indeksitalovertailussa Helsinki on tokikin Suomen kallein kunta asua, mikä nyt sinänsä ei pääkaupungille ole yllättävää. Mutta samaan aikaan myös se trendi on ollut aika hurja. Mä sanoin, että 1/4 on keskimäärin kallistunut asuminen tässä muutamassa 5 vuodessa, niin Helsingissä hoitomenot on kasvanut jopa 43%. Vielä viimeinen luku. Kiinteistöliiton kuntavaalikyselyssä 84% vastaajista sanoi, että nimenomaan helsinkiläisistä sanoi, että kiinteistöjen ja asumisen kustannukset ei saisi enää nousta. Miten sä vaikuttaisit siihen, että ainakaan kunnan päätöksillä asuminen ei enää kallistuisi? Tai saako se kallistua? Daniel voi aloittaa ja mennään sitten sinne Paavoon päin. Joo, kiitos. Ehdottoman tärkeä kysymys ja vaikuttaa tietenkin jokaiseen helsinkiläiseen. Nostan 3 asiaa. Ensimmäinen on kiinteistövero. Me olemme Helsingissä pitäneet kiinteistövero alarajalla ja sanon suoraan, että se on vaatinut myös töitä, koska tässäkin rivistössä ei ole 1 tai 2 puoluetta, jotka olisivat valmiita kiinteistöveroa eri tilanteissa nostamaan ja me olemme pitäneet kiinni siitä, että sen on syytä myöskin alarajalla pysyä. Toinen on energia, kaukolämpö on tietenkin ollut iso kysymys ja siinä on iloinen, että nytten ainakin meille kun kuuntelee Helenin viestiä, joka on tietenkin piikkipaikalla tässä, niin on se, että kaukolämmön hinta on saatu käännettyä ja saadaan käännettyä laskuun ja sitä pitää voimistaa. Ja toinen on tietenkin tämä vesijätehuoltomaksut, niin siellä ei pidä senttiäkään ylimääräistä periä kuin mikä vaaditaan kustannusten kattamiseksi. Siinä missä kokoomus on halunnut pitää kiinteistöveron minimissään, niin samaan aikaan kyllä on ollut haluja nostaa maan vuokria. Ja yhtä lailla ne vaikuttavat menoihin. Mä katson meidän omaa vastiketta, niin puolet meidän vastikkeesta on itse asiassa tontinvuokraa ja vain toinen puolikas on sitä, johon me voidaan vaikuttaa, eli tätä niin kuin muuta talonhoitoa. Eli kyllä maan hinta, vuokra on sellainen, joka vaikuttaa siihen suuresti ja siihen me ollaan oltu huolestuneita, että sen ei pitäisi nousta meidän maan vuokrien ihan kohtuuttomasti. Toinen kysymys on se, että mehän ollaan pyritty kaukolämpöä, jonka hinnan nousu on näkynyt todella monilla, niin pyritty pitää niin, että se on niin alhaisena kuin vain kilpailuviranomaiset antaa siihen mahdollisuuden, koska alihintaan me emme sitä saa myydä. Eli se on toinen niin kuin sellainen suoraan, joka on nostanut merkittävästi, johon kaupunki voi jollain osalla vaikuttaa. Kiitos. Tämä on monituhannen kysymys, jota voi katsoa sekä omistajan että sitten ikään kuin niiden asukkaiden kannalta, jotka joskus on samat henkilöt ja joskus eri henkilöt. Ja ajattelen niin, että se missä Helsinki on suoriutunut hyvin, että kaupunki on kasvanut voimakkaasti viimeisen 10-15 vuoden aikana itse asiassa 100 000 asukkaalla. Ja se, että se on ylipäätänsä ollut mahdollista, että asuntomarkkinat on joustanut ja kaupungissa on rakennettu tarpeeksi, niin se on ollut meiltä aika iso ponnistus. Mutta totta kai sitten kasvu ja se voimakas kysyntä, niin se tietenkin myös ikään kuin vaikeuttaa asioita. Se on esimerkiksi se, joka on niin kuin nostanut maan arvoa ja sinänsä se näkyy sitten vaikkapa siellä tontin vuokrissa. Ajattelen, että iso työ on ollut nimenomaan tässä kaukolämmössä, jonka Paavo ja Daniel mainitsi, jossa
nyt meillä on mahdollisuus päästä kaukolämmössä laskeviin hintoihin, koska ollaan päästy vihdoin siihen tilanteeseen, että Helen luopuu hiilestä. Ja sitten toinen asia, jonka eteen on itse tehnyt paljon töitä, että meillä olisi hyvät ja selkeät pelisäännöt siirtymisessä maalämpöön, joka on tuonut monille yksittäisille yhtiöille aika isot mahdollisuudet alempaan kustannustasoon. Ja tässä oli aikaisemmin, tämä oli vaikeampaa, mutta nykyään onnistuu jo aika sutjakkaasti ja sitä monet on myös käyttänyt hyväkseen. Kiitos. Joo, varmasti tässä kaupungin omassa päätöksenteossa pitkäjänteisyys on se olennainen sana ja siinä kyllä pidän myös sitä erittäin tärkeänä, että kiinteistöveron osalta me ollaan pidetty se alaraja. No maan hallitushan nosti tätä alarajaa valitettavasti, joka pakotti tietenkin Helsinginkin sitten korotuksiin, mutta sitten yhtä lailla tämä pitkäjänteisyys tässä kiinteistöveron puolella ja sitten täällä lämmityksen puolella, energian puolella, että meillä säilyy kohtuullinen hintataso, niin sitten on kyllä tosi tärkeää pääkaupungin oma edunvalvontatyö suhteessa maanhallitukseen. Ja siinä kyllä haluan pormestarina varmistaa, että pääkaupungin ääni kuuluu myöskin valtakunnan päätöksenteossa, koska meillä on täällä aivan erityinen ympäristö. Asumisen hinta on jo lähtökohtaisesti todella paljon kalliimmalla tasolla kuin edes naapurikunnissa. Kiitoksia paljon. Te sivusittekin jo näitä todella hyvin, mutta käydään vielä tämmöinen käsiäänestys, niin nähdään selkeästi, mitä ajatellaan. Mä otan täältä muutaman kysymyksen, kyllä ei henkisesti, niin katsotaan, mitä ajattelette. Tosiaan, niin kuin mainitsitte, niin yksi suurimmista kustannuksista taloyhtiöissä ja ylipäätään asumisessa on lämmitys ja sitten tietysti kaukolämpö yleisimpänä. Pitäisikö Helsingin pyrkiä madaltamaan kaukolämmön hintaa esimerkiksi laskemalla Helenin tulostavoitetta? Jos kyllä, niin käsi ylös, jos ei, käsi. Mä joudun opponoimaan tätä kysymystä sen vuoksi, että me ollaan pidetty kaukolämmön hinta niin alhaisena kuin on ne viranomaiset mahdollistanut, että meillä on pyritty kaukolämmöllä tekemään voittoa, että varmaan kaikki itse asiassa haluaisi laskea kaukolämmön hintaa, koska se tulee suoraan helsinkiläisille, mutta tässä on niin kuin viranomaiset on meitä opponoinut usean kertaan. Ehkä tässä just se, että tämä ei onnistuisi ton kysymyksen esittämällä tavalla, että lasketaan Helenin tulostavoitetta. Sen sijaan tässä aiemmassa keskustelussa, niin se kyllä tulee onnistumaan sillä, että Helen luopuu hiilestä. Hiilen hinta on ollut kallista, siirtyy sähköön, siirtyy hukkalämpöihin, niin tätä kautta se on mahdollista. Mutta kuten Paavo sanoi, niin luonnollinen monopoli, niin silloin myös viranomaiset asettaa sille hinnalle omat rajoitteensa, että jos sen tuotanto on hyvin kallista, niin silloin sen täytyy myös periä kustannukset kuluttajalta ja sen takia se Helenin muutos niin kuin edullisempaan tuotantorakenteeseen on se olennainen kysymys. Yksi täydennys tähän juuri näin ja sitten se enemmänkin ne tavat liittyy, mitä mekin ollaan pidetty esillä aika yhteisesti. No esimerkiksi se, että jos meillä olisi edellytyksiä vaikkapa yhteistyötä tiivistää Vantaan ja Vantaan Energian kanssa jopa fuusioon asti ja kaukolämpöverkon fuusioon asti, niin se toisi itse asiassa koko pääkaupunkiseudun järjestelmälle etua ja sen tyyppiset tavat on mahdollisia, mutta tämä tulostavoiteasia, niin se ei tule sitä kautta. Joo, olennaista tässä on se, että Helen saa päättäjiltä tuen viedä eteenpäin tätä hiilineutraali-ohjelmaansa, koska sitä kautta me myös pystytään tätä kaukolämmön vähän niin kuin huonoa mainettakin korjaamaan ja siten säilytetty myös sit kaukolämmön asiakkaina mahdollisimman paljon helsinkiläisiä, jotta sitten me pystytään hillitsemään myöskin niitä hinnankorotuspaineita, mutta olennaista on totta kai se, että me pystytään ja me tavoitellaan myöskin sitä kohtuullista hintatasoa kaikille asiakkaille. Aivan erinomainen opponointi, erinomaiset vastaukset. Näin pormestarit jauhottivat taloyhtiölobbarin, erinomaista. Katsotaan, miten seuraava kysymys menee. Tulisiko Helsingin laskea tonttivuokrien tuottotavoitetta nykyisestä? Kyllä, jos käsi pystyyn ja sitten seuraavaksi ei. Eikä yksi kyllä. Me ollaan tehty päätös siitä laskusta. Joo.
No jos mä sanon, että vasemmistoliittohan on pitkään ollut sitä mieltä, että 2% tuottotavoite olisi niin kuin kohtuullinen. Se on pysyvää, varmaa tuottoa. Ja meillä on ollut 4%. Joskus kaukana historiassa on ollut jopa 5%. Mutta itse asiassa nyt tehtiin tällä kaudella yhteinen päätös siitä, että me tultiin vastaan 1,5% ja sitten toverit tässä ympärillä tuli vastaan 0,5% verran, että jatkossa on 3,5%. Ajateltiin niin, että parempi ottaa 0,5% pois tuottotavoitteesta kuin jälleen kerran äänestyksessä yksin kaatua saappaat jalassa sen 2% kanssa, jota olemme tehneet erittäin monta kierrosta Helsingin valtuustossa. Tulisiko mennä alle tuon 3,5? Ajattelen niin, että tämä kertoo myöskin Helsingin päätöksentekokyvystä, yhteistyökyvystä, että niin kuin tässä todettiin, että se oli yksimielinen, ei edes vaan koske tässä olevaa 4 puoluetta, vaan laajemminkin. Ja siinähän, jos jossain, niin tonttivuokrissa, niin se pitkäjänteisyys on hyvä. Että jos me alettaisiin, kun sitten tonttivuokrakierrokset on kuitenkin 10 vuosien kierroksia, niin me jos muuttaisimme tätä edes 2 vuoden välein, tai edes 5 vuoden välein, puhumattakaan lyhyemmästä aikajänteestä, niin olisi helsinkiläiset kyllä hyvin epätasa-arvoisessa tilanteessa, että jollekin osuu sitten 2 ja jollekin vaikka 4 niin sanotusti. Ja sen takia se, että me ollaan pystytty tällä laajat 3,5% sopu tekemään, ja nyt viimeksi juuri maanantaina kaupunginhallituksessa kävimme lävitse sitä, miten tämä tapahtuu ennakoivasti, tämä muutos, miten edelleen siellä on niitä siirtymäaikoja, että se ei tavallaan jysähdä heti päälle, ja se on hyvää, vakaata kaupunkipolitiikkaa. Otetaan siitä Evelina ja selkeä vielä Paulta ja Annilta kommentit. Joo, olen samaa mieltä Danielin kanssa tässä edellä, ja SDP on ainakin lähtenyt siitä, että kun tässä aikaisemmin viitattiin tähän kiinteistöveroon, niin me emme ole halunneet sitä korottaa juuri sen takia, että kyllähän se sitten valuu sinne asumisen hintaan myöskin. Mutta sitten täytyy tietenkin ottaa huomioon, että me tehdään muuten vastuullista, pidetään kiinni vastuullisesta talouspolitiikasta ja talouden hoidosta koko kaupungissa, koska tietenkin näillä tuloilla niin me pyrimme sitten hoitamaan hyvällä tavalla myöskin kaikki ne helsinkiläisten palvelut terveysasemista, tai no nykyään ei ole terveysasemia kaupunginhoidossa, mutta koulutuksesta, päiväkodista, ja kun kaupunki kasvaa valtavaa vauhtia, viime vuonna väestönkasvu oli 11 000 asukasta, niin totta kai se tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä myös tarjoamaan ne hyvät, laadukkaat lähipalvelut kaikille helsinkiläisille. Kiitos. Ja otetaan ihan lyhyet repliikit vielä. Paava, Anni ja Daniel, ja sitten siirrytään seuraavaan. Kaupungin talous on vahva, me pystytään huolehtimaan palveluista ilman veronkorotuksiakin, mutta sanon, että jos vastakkain on veronkorotukset ja palvelut, me valitsemme palvelut, ja meidän näkökulmasta kiinteistövero on kuntaveroa parempi vero siinä tapauksessa, mutta me ei nähdä itsekään tarpeita, ja me ollaan sitä mieltä, että Helsingissä on kallista asua ja elää, ei meillä ole mitään itsearvoista tarkoitusta korottaa veroja. Mitä tulee näihin tontinvuokriin, niin itse asiassa syksyllä kysymys ei tule olemaan tästä tuottoprosentista, vaan siitä, että kun tällä hetkellä arvotetaan 60% mukaan se, että kuinka paljon, niin kuin 60% se tuotto, niin 2019 on tehty päätös siitä, että pikkuhiljaa viedään 70% ja 80%. Ja tämä on varmaan sellainen asia, josta me tullaan syksyllä sitten käymään keskustelua, jolla on itse asiassa isompi merkitys saattaa olla kuin sillä, että mikä on tämä tuottoprosentti. Mäkin ehkä jonkin verran opponoisin tätä kysymystä, että jos nostetaan esiin vaan se maanvuokran tuottoprosentti, niin sehän ei itse asiassa kerro juuri mitään, koska Helsingissä on ollut pitkä traditio siitä, että kun uusitaan maanvuokrasopimuksia, niin niitä ei uusita käypään arvoon, vaan ne uusitaan alennettuun arvoon. Ja niin kuin Paavokin tuossa totesi, niin sillä on isompi merkitys siihen kokonaisvuokraan kuin sillä tuottoprosentilla. Ja sitten tietenkin mehän ollaan tietoon ja tutkimukseen päätöksentekoa pohjaava kaupunki, että kun ollaan selvitetty tähän, niin kuin me ollaan iso maanomistaja, niin siihen liittyviä kysymyksiä, niin näkyy hyvin se, että esimerkiksi vuokralaisillehan tämä niin kuin maavuokra ei välity asumisen kustannuksiin, ja sitten taas omistettuihin asuntoihin, niin sehän toimii sillä tavalla, että jos on hyvin matala maavuokra, niin se tietenkin on omiaan sit nostamaan hintoja, joka joskus hyödyttää jotakuta ja toisaalta ei toista henkilöä, että nämä, niin kuin ajattelen itse ehkä, että meille on ollut tärkeintä se, että huomioidaan
ei ensisijaisesti se omistamisen etu, vaan se niin kuin Helsingissä työn tekeminen, jolloin viimeinen luokka, johon koskettaisiin, on se kuntavero. Ja sitten ehkä sanon muuten, että tästä tuottoprosentista ja maavuokrasta ja kiinteistöverosta, niin siinä täytyy ikään kuin etsiä sellaista kasvavalle kaupungille sopivaa tasoa, joka ei ole missään kohtuuton, mutta jossa huomioidaan se, että sillä myös rahoitetaan meidän investointeja. Vielä yksi näkökulma. Itse edustan sellaista ajattelua myöskin, että meillä pitäisi olla mahdollisuus lunastaa tontteja omaksi. Eli että me emme tavallaan lukkiudu tähän jakoon, että ne, jotka omistaa, ja ne, jotka on vuokralla, niin on vuokralla. Toki sillä tavalla, että ei minnekään niin sanotusti abstrakteihin tonttirahastoihin, mutta että ainakin itse suhtaudun periaatteessa niin, että ihmisellä pitää olla oikeus omistaa maapohja oman asuntonsa alla. Kiitos. Taisi ollut seuraava kysymys, joten otetaan tähän näin 15 sekunnin repliikit, tai oikeastaan ihan oma kanta, pitäisikö kiinteistön omistajalla tai rakennuksen omistajalla oikeus lunastaa vuokratontti? Pidän hyvänä sitä, että Helsingin kaupunki omistaa maata. Se mahdollistaa meille niin kuin tasaisen, pysyvän, turvallisen tulon ja toisaalta myös antaa meille ihan toisenlaiset mahdollisuudet tehdä kaupunkirakenteessa politiikkaa kuin monessa muussa kaupungissa. Ja se oli viisas se päätös, joka me viime kaudella Jan Vapaavuoren johdolla tehtiin, eli siirryttiin siihen, että pääasiallisesti vuokrataan asuntotontit, ei myydä niin kuin aikaisemmin oli politiikka. Joo, itsekin olisin todennut, että kyllä olin mukana ja kannatin sitä meidän laajassa yksimielisyydessä tekemään muutosta, joka Jan Vapaavuoren johdolla tehtiin, että painotetaan uudelleen. Sehän on ollut Helsingin perinteinen tapa, että me ei hirveästi myydä, sitten sitä oltiin muutettu jossain vaiheessa ja nyt taas on painotettu enemmän sitä vuokraamista. Mun mielestä se kysymys ei ole täysin niin kuin mustavalkoinen, että en ajattele sitä niin, että emme koskaan voi myydä mitään, joissain tilanteissa varmasti voimme, mutta sanotaan, että jos katsotaan tästä 100 vuotta eteenpäin, kaupunkia tulee kohtamaan varmaan aika monenlaiset muutokset, monenlaiset tarpeet, niin se on kyllä Helsingin ja uskon helsinkiläistenkin etu, että meillä on laaja maanomistus. Joo, Helsinkihän on tosi suuri maanomistaja ja se on turvannut meille sen tietyn pitkäjänteisyyden myöskin sitten näiden vuokratuottojen osalta. Ja tämähän on vähän kaksijakoinen asia, että itse toisaalta omistusasujana ajattelisin, että olisihan se kiva, että olisi mahdollista se oma tontti omistaa, mutta sitten kun katson toinen hattu päässä päättäjänä ja päättäjänä vastuussa kaupungin pitkäjänteisestä kehittymisestä, niin sitten ajattelen, että se on kuitenkin kaupungin tärkeiden julkisten palveluiden pitkäjänteisen rahoituksen kannalta hyvä, että meillä on maanomistus laajasti omissa käsissä. Ja kyllä se mahdollistaa myöskin meille eri tavalla tämän kestävän kaupunkikehityksen hallintaa, kun katsoo naapurikuntia ja ympäri Suomenkin, miten vaikeaa nykyisin tätä kaupungistumista on hallita, niin kyllä se, että Helsingin kaupunki omistaa näin paljon omaa maata, niin kyllä se mahdollistaa meille ihan eri tavalla vaikka näiden raidehankkeiden suunnittelun, eteenpäin viennin ja sitten niiden raiteiden varrelle myöskin asuntojen rakentamisen. Tässä on varmaan näkökulmaero. Niin kuin sanoin, niin itse ajattelen, että lunastamisen on mahdollista. Ajattelen, että vähän ehkä eri tavalla kuin Eve, että on jotenkin kaupunkilaiset ja sitten on tämä niinku kaupunkiorgaani ja meidän pitäisi täällä jotenkin poliitikkoina puolustaa tätä niinku kaupunkikonglomeraati etua. Ja ajattelen, että helsinkiläisten etu olisi myös se, että heillä olisi mahdollisuus omistaa maapohja oman asumisensa alta, mutta ymmärrän, tähän voi liittyä myöskin ideologiseen näkökulmaeroja. Lyhyet repliikit. Joo, ja mä haluan sanoa, että tähän ei kyllä liity mitään ideologista suhtautumista. Et itse ajattelen tämän itse asiassa hyvinkin pragmaattisesti, koska jokainen meistähän käyttää niitä kaupungin julkisia palveluita myös. Meillä on lapsia, jotka menee päiväkotiin, kouluihin, sitten me käytetään meidän yhteistä metroa, ratikoita, ja kaikkihan nämä rahoitetaan kaupungin kassasta, joten on tietenkin kaupunkilaistenkin etu, että kaupungin talous on hyvällä vakaalla pohjalla ja me pystytään turvaamaan tämän niin kuin nykyisen kehityksen tärkeät asiat, niin kuin esimerkiksi se, että kaupunki kasvaa ja me panostetaan tähän meidän hyvään laajaan joukkoliikenneverkostoon.
Hyvä, kiitos. Tämä on pragmaattinen kanta, sen vuoksi tähän mentiinkin viime kaudella. Katsottiin sitä, että pitkäjänteisesti kaupungin tulojen näkökulmasta on parempi, että meillä on maanomistusta. Mutta on tämä myös ideologinen kanta. Pidän parempana, että sellainen asia kuin maanomistus, että se ei niin kuin pikkuhiljaa pienemmän ja pienemmän joukon käsiin tuu, vaan se on kaikkien helsinkiläisten yhteistä omaisuutta. Et meillä on paljon asioita, joissa toimii hyvin yksityinen omistus, mutta nimenomaan kun keskustelee kansainvälisesti esimerkiksi muiden isojen kaupunkien kollegoiden kanssa, niin sanoo, että olisipa meillä sellainen tilanne kuin Helsingillä on, jolla on aivan toisenlaiset mahdollisuudet hallita tätä niin kuin maaomaisuutensa kautta, maan vuokran kautta tätä kaupunkirakennetta. Ja se on yksi syistä myös, että miksi me olemme yksi kaikkein vähiten segregoituneita kaupunkeja, mitä tässä koko luokassa maailmassa on, koska me ollaan pystytty tekemään monipuolista erilaista asuntotuotantoa eri alueille, koska me omistetaan sitä maata. Ja viimeinen replikki Annille, ole hyvä. Joo, mä näkisin, että kyllä tämä varmasti on niin kuin jossain määrin ideologinen kysymys, ja musta tämä ei liity kaupunkikonglomeraattiin, harvoin me puhuttelemmekaan itseämme konglomeraattina, mutta et kyllähän se meidän laaja maanomistus, niin kuin Paavokin sanoi, niin se mahdollistaa sen, että meillä on sit selkänojaa, kun tapahtuu muutoksia, ja ne muutoksethan usein tapahtuu sen takia, että maailma haastaa meitä jollain tavalla, ja tietenkin on selvää, että sellaisessa tilanteessa, että me itse omistetaan jonkun alueen maa, niin me pystytään niin kuin paremmin suunnittelemaan vaikka juuri sitä, että mikä on asuntojen hallintamuotojakauma tai onnistuuko siellä jonkin tyyppiset niin kuin joukkoliikennemuutokset. On itse myös ollut niin kuin vahvasti sillä kannalla ja antanut oman tukeni meidän organisaatiolle siitä, että me myös tehdään maan hankintaa, että siellä missä meillä on tulossa kaupunkikehitystä ja vaikkapa ratikkalinjoja ja halutaan niin kuin tehdä merkittävämpää kehitystä, että siellä myös ollaan aktiivinen ostaja. Totta kai tällaisissa tapauksissa vapaaehtoisiin kauppoihin niin kuin pitäytyen, että lunastuksiahan meillä on Helsingissä tehty pitkään aikaan, mutta että kaupungin maanpolitiikka voi mennä myös sinne ostamisen puolelle. Erinomaista keskustelua, kiitos. Meidän täytyy siirtyä eteenpäin. Puhutaan vähän kaupunkikehityksestä. Kuinka suurena haasteena näet asuinalueiden eriytymisen Helsingissä, ja jos näet haasteena, niin mitä tekisit sille? Aloitetaan. Mun mielestä Paavo voisi aloittaa tästä, koska aikaisemmin aloitti Daniel, sitten me käytiin pitkä keskustelukierros. Tämä asuinalueiden eriytyminenhän on globaali haaste. Me nähdään, että suurissa kaupungeissa, mikä Helsinkikin on, ensi vuonna 700 000 asukasta. Jos ajatellaan itse asiassa Helsinkiä kansainvälisestä näkökulmasta, meitä asuu täällä 1,3 miljoonaa. Eihän kukaan ajattele Espoota ja Vantaata omana kaupunkina, jos katsoo niin kuin kansainvälisesti Helsinkiin päin. Helsinki on onnistunut kohtuullisen hyvin, mutta meidän pitää tehdä koko ajan töitä. Ja sen vuoksi me ollaan panostettu siihen, että niillä alueilla, joissa on paljon esimerkiksi säänneltyä vuokra-asuntotuotantoa, olemme pyrkineet edistämään omistusasumista ja esimerkiksi sitä kautta, että siellä on ollut mahdollisuus ostaa myös maata, joka kertoo siitä, että tätä toimitaan myös pragmaattisesti. Meidän pitää huolehtia, että palvelut on erittäin hyvät kaikkialla, erityisesti niillä alueilla, jossa on haasteita. Meidän pitää huolehtia, että joukkoliikenne, juna-asemien, metroasemien, raitiovaunun pysäkkien ympäristöt on viihtyisiä ja vetovoimaisia. Tämä on se tapa, jolla me huolehditaan siitä, että kaupunki ei eriydy. Me ollaan onnistuttu tähän asti siinä, meidän pitää onnistua tulevaisuudessakin. Tämä on tosi tärkeä ja iso kysymys ja on aivan varmasti semmoinen, joka tulee olemaan ikään kuin valtuustokaudella, kun me mennään niin kuin kohti vuosisadan puoliväliä, niin varmaan jokaisella kaudella ikään kuin tärkeämpi ja isompi ja osin ehkä vaikeampi kysymys kuin tähän mennessä. Meillähän on niin kuin paljon hyvää historiaa ja hyviä saavutuksia, mutta se ei oikeastaan riitä tässä aihepiirissä, koska maailma monimutkaistuu, kaupunki moninaistuu. Meillä on tällä kaudella ollut, me ollaan tehty työtä niin kuin nimettyjen priorisoitujen kaupunkiuudistusalueiden kanssa ja sanoisin, mä niin kuin itse koen, että tämä on opettanut meille tosi paljon sitä, mikä niin kuin tietyllä tavalla on tiedetty aikaisemminkin, mutta että tämä vaatii niin kuin valtavasti yhteistyötä ja tietyllä tavalla samanaikaisesti monia eri aikajanoja koko ajan. Et meillä on ehkä ollut vahvuutena se, että voidaan tehdä pitkäjänteisesti kaavoitusta, jossa sitten jos kaikki onnistuu, niin saadaan vaikka monipuolistettua sitä hallintamuotojakaumaa, mutta samallahan se vaatii sitä, että kouluissa satsataan turvallisuuteen, päätöksiä, mitä me ollaan tehty, että siivotaan enemmän näiden alueiden, kaupunkiuudistusalueiden, Malmin, Mellunkylän, Kannelmäen ja Malminkartanon vaikkapa asemien yhteydessä.
Ja että meillä helposti kuitenkin käy niin, että vaikka jotkut vetovoimaiset investoinnit, että ne tulee ensin keskustaan, niin meidän täytyy myös niin kuin opetella sitä ajattelutapaa siitä, että me todella tehdään töitä, että me huolehditaan, että kaupunki investoi myös näille alueille, jossa se segregaatio on haaste. Mehän nähdään näistä meidän verrokkipääkaupungeista, kuinka vaikea se tilanne on korjata sen jälkeen, kun tämä eriytymiskehitys on saanut semmoisen spiraalin muotoisen laskusuunnan. Tukholma on esimerkiksi yksi esimerkki siitä, että sitten kun huono-osaisuus kasautuu tietyille alueille, niin alkaa tulemaan jo isoja turvallisuusongelmia, jotka vaikuttaa silloin koko yhteiskuntaan. Ja silloin niiden korjaaminen on myöskin aika vaikeaa. Ja sen takia pidän sitä tosi tärkeänä, että me Helsingissä panostetaan tähän eriytymiskehityksen torjuntaan entistä enemmän. Ja se vaatii kyllä isoa toimenpideohjelmaa. Se vaatii sitä, että meillä on panostuksia sinne asuntotuotantoon, että meillä on monipuolista hallintamuotojakaumaa, mutta sitten se vaatii samaan aikaan sitä, että me panostetaan sinne alueiden kouluihin, asemanseutujen turvallisuuteen ja nuorten harrastusmahdollisuuksiin. Ja nyt mun mielestä tulevan kauden ihan täällä niin kuin lyhyen tähtäimen yksi isoimpia haasteita on se, että miten me saadaan nämä meidän jo päätetyt kohteet liikkeelle. Esimerkiksi Merirastilassa meillä on vaikeuksia tämän rakennusalan heikon suhdanteen takia ja nyt meillä on samoja tilanteita. Kontulassa myöskin vetäytyi rakennuttaja, Herttoniemen metroaseman hanke ei ole päässyt käyntiin. Niin kaupungilla pitäisi olla tässä tilanteessa enemmän kykyä ottaa vastuuta siitä, että nämä jo päätetyt kohteet, niin ne lähtis myöskin kehittymään ja kaupunki voi itse myös investoida näihin. No, tämä alueiden eriytymisen estäminen, ehkäisy ja tarvittaessa suunnan kääntäminen, niin se on ylivaalikautinen juttu, se on laajasti jaettu asia. En tiedä itse asiassa yhtäkään puoluetta tai kaupunkipoliitikkoa, joka vastustaisi sitä. No sitten se keinovalikoimaa tässä hyvin aika laajasti tulikin, mutta ajattelen, että yksi hyvin konkreettinen, niin kuin Anni sanoi, että näitä kaupunkiuudistusalueita on harjoiteltu, mutta että tavallaan sitä ajattelua siitä, että me emme vaan katsoa, että mikä meidän terveysasemaverkko on, mikä meidän kouluverkko on, vaan me katsomme, että okei, puistolla asema, mitä tässä ympäristössä, onko tämä hyvässä kunnossa, onko täällä kirjastoa, nuorisotaloa, onko täällä tarvetta tehdä jotain kaupungin ehostustoimenpiteitä, jonkinnäköistä kaavaa, joka tasapainottaa sitä. Ja ajattelee, että tällainen naapurustolähtöinen lähestymistapa on se, mitä tämä kaupunki tarvitsee paljon voimakkaammin kuin mitä on ollut tässä viimeiset vuodet. Kiitoksia. Lyhyt replikki. Joo, ajattelen ehkä, että suhteessa niin kuin valtiovaltaan, niin meillähän on nyt ehkä vähän semmoinen epävarma tilanne niin kuin Helsingin poliisin ja kaupungin välillä, että on ollut toimintatapoja esimerkiksi koulujen häiriökäyttäytymisen ennaltaehkäisyssä ja nyt poliisi on niin kuin muuttanut toimintatapaansa ja jollain tavalla ei ehkä tunnu aivan selkeältä, että miten se yhteistyö nyt toimii. Ja tämmöiset tässäkin se suhde niin kuin valtiovaltaan on tärkeä, koska niin kuin tässä kuulee hyvin, niin tämä on meille kaikille tosi tärkeä kysymys, mutta tämä ei välttämättä ole semmoinen, joka sitten taas niin kuin maanhallitukselle olisikaan niin ymmärretty asia. Ja sitten mä ehkä haluaisin sen vielä sanoa, että yksi asia, mikä niin kuin ei tule menemään toiseen suuntaan, ja täällä tietenkin me ollaan pääosin ehkä omaa ikäluokkaa, niin rivissä on sitten nuorempiakin. Että se, että meillä on niin kuin monikielinen nuori väestö, että tämä vaatii myös sitä, että me pystyttäisiin johtamaan kaupunkia niin, että ei synny sellaisia tilanteita, jotka vaikka siellä Ruotsissa kyllä on niin kuin arkipäivää, että jotkut ihmiset, nuoret kokee ihonvärinsä ja taustansa takia, että heillä ei ole mahdollisuuksia, heitä ei arvosteta, että he on niin kuin automaattisesti tavallaan vähän jossain toisen luokan kansalaisena, niin sellainen muodostaa ison riskin ja sen takia mun mielestä myös se työ niin kuin yhdenvertaisen ja ei-rasistisen kaupungin puolesta niin on semmoinen, joka ratkaisee sitten sen meidän tulevaisuuden. Kiitos. Ja Paavo ja Daniel, lyhyet repliikit, 15 sekuntia. Olen tämän kauden ollut nuorisoasioista vastaavana apulaispormestarina tutustunut hyvin paljon siihen sekä tieteelliseen tekstiin että niin kuin journalistiseen tekstiin sitä, mitä Ruotsissa tapahtuu. Ja yksi keskeinen kysymys on ollut se, että viranomaiset vetäytyy joistain lähiöistä. Luottamus
viranomaisiin heikkeni, harrastusmahdollisuudet, palvelut katosi. Ja tämä on sellainen, josta meidän pitää huolta, että jokaisella lapsella ja nuorella on mahdollisuus harrastaa, mahdollista järkevään tekemiseen. Tämä on niinku sellainen niinku iso kysymys tulevaisuuden kannalta. Joo, tässä käytiin tosiaan ensimmäinen kierros, joka vahvasti kaupunkirakennetta, mutta juuri näin, että se, että me varmistetaan, että ongelmalähiöitä ei synny, niin vaatii sitä kovaa turvallisuutta, yhteistyötä poliisin kanssa ja vaatii juuri tämän, että on niinku parempaa tekemistä ja näkymä siitä, että oma tulevaisuus rakentuu vahvemmin järkevän tekemisen, kouluttautumisen, yrittäjyyden muun kautta, eikä jonkinnäköisen niin kuin jengihomman välityksellä. Ja siinä meillä on myöskin itse asiassa Helsingillä poikkeuksena kaikista muista kaupungeista niin lastensuojelun sosiaalipuolen keinot käytössä. Ja tämä järjestäytyneen yhteiskunnan läsnäolo kaikkialla, niin se ei ole vaan poliisia. Sehän on vaikka meidän etsivää jalkautuvaa nuorisotyötä, sosiaalipuolen työtä. Mä itse ajattelen, että ei ole haittaa siitä, että tuolla on pari ylimääräistä ihmistä, joilla on niin kuin Helsinki-logo takissa ja osoittavat myöskin kaupungin ja järjestäytyneen yhteiskunnan läsnäolo. Joo, olen täysin samaa mieltä tässä kollegojen hyvien puheenvuorojen kanssa. Ja sen takia kyllä painotan sitä, että se meidän haaste on tällä hetkellä se, että kun me ollaan tunnistettu nämä alueet, jossa tätä muutosta tarvittaisiin. Oma kaupunginosa Myllypuro on hyvä esimerkki siitä, että itse asiassa tosi isolla kaupungin väliintulolla saatiin muutettua se lähiön maine ja kehityssuunta. Mutta siihen tarvittiin siis ammattikorkeakoulumetropolia, siihen tarvittiin ostariremontti, siihen tarvittiin harrastusliikuntapaikkojen lisäämistä ja sitten tätä omistusasumisen lisäämistä alueelle. Et näähän ei ole mitään pieniä, vaan tarvitaan niin kuin tosi laaja repertuaari erilaisia samanaikaisia toimia. Ja nyt se meidän haaste on se, että kun tämä suhdanne on tällainen ja nämä hankkeet ei lähde liikkeelle, niin kaupungilta vaadittaisiin tosi määrätietoista työtä, jotta esimerkiksi Merirastilassa saataisiin tätä kaupunkiuudistusta liikkeelle ja saataisiin sinne nuorten harrastuksia lisää, kouluuudistusta ja sitten myöskin pikkuhiljaa myös markkinaehtoista omistusasumista. Et näitä kaikkia toimia tarvittaisiin nyt tässä ajassa, eikä meillä ei oikein ole varaa hukata tässä myöskään vuosia. Erinomaista. Helsinki kasvaa vauhdilla ja Helsingissäkin on paljon keskusteltu siitä, että minne se kaupunki sitten kasvaa eli minne rakennetaan. Niin miten te sovittaisitte alueiden kehittämisen ja lähiluonnon luontoarvot yhteen? Ole hyvä, Anni. Tämä on iso ja tärkeä kysymys ja ajattelen, että meillä on itse asiassa Helsinkinä ihan hirveän hyvät mahdollisuudet näiden asioiden yhteensovittamiseen, huolimatta siitä, että me ollaan eurooppalaisessakin mittakaavassa niin kuin kohtuullisen nopeasti kasvava kaupunki. Mehän ollaan tällä kaudella nyt tehty pohjustavaa työtä sen osalta, että on analysoitu sellaisia ikään kuin teollisuus- ja toimitila-alueita, jotka ei ole tällä hetkellä niin kuin täydessä käytössä, vaan jos on iso vajaakäyttöaste ja ehkä aika niin kuin semmoista matalankin tuottavuuden toimintaa. Ja itse ajattelen, että seuraavalle valtuustokaudelle niin yksi isoimmista asioista on se, että laaditaan asumisen mahdollistavia osayleiskaavoja vaikkapa Pitäjänmäki-Valimoon tai Herttoniemen yritysalueelle ja niin kuin muihin, kuten me ollaan nyt tällä kaudella tehty esimerkiksi Viikinrannan teollisuusalueen osalta. Ja se ei tarkoita sitä, että näillä alueilla ei olisi työpaikkoja, mutta se tarkoittaa sitä, että ne muuttuu paljon niin kuin monipuolisemmaksi. Ja sitten toisaalta meille taitaa vielä olla tänä keväänä tulossa kaupungin hallitukseen uusi luonnonsuojeluohjelma, joka tulee toteutuessaan nostamaan Helsingin tiukasti suojelun pinta-alan yli 10%. Ja meillä on myös tehty tavoitteet siitä, että meidän niin kuin puustoisen ja vihreän pinta-alan kokonaismäärä ei laske vuoteen 2040 mennessä, vaan pysyy samana. Ja musta nämä tavoitteet asettaa semmoiset hyvät ikään kuin reunapaikat siihen, että pystytään tekemään niin kuin luonnon kannalta kestävää kasvua. Tämä kova kasvuvauhti kyllä näkyy aikamoisina kasvukipuina meillä kaikkialla Helsingissä tänä päivänä. Ja sen takia on kyllä itse päätynyt ajattelemaan niin, että me tarvittaisiin tässä myöskin niin kuin uuden tyyppistä ajattelua asukkaiden kanssa käytävään vuoropuheluun, koska nyt me ollaan ehkä jääty vähän sitten niin kuin aiemmalle vuosituhannelle sen kanssa, että miten me saadaan kaupunkilaisten ääni aidosti
kuuluviin. Ja ne vaikutusmahdollisuudet esimerkiksi niiden lähimetsien osalta niin kaupungin päättäjien tietoon. Ja tämähän vaatii sitä, että me aidosti panostetaan myöskin tähän vuorovaikutukseen ja siellä olisi ammattilaiset tekemässä sitä. Kun itse olen ollut tutustumassa Belgiassa esimerkiksi tämmöisen Liegen kaupunkikehitykseen ja Liege on tämmöinen vähän Tampere-tyyppinen teollisen murroksen käynyt kaupunki, jossa nimenomaan on lähdetty siitä, että halutaan myös vahvistaa sitä niin kuin demokratian näkökulmaa, että saadaan se ihmisten hyväksyntä sille kaupungin kehitykselle ja saadaan ihmisten ääni kuuluviin myös tässä luonto- ja ympäristöarvojen turvaamisessa, jotka on tänä päivänä ihmisten prioriteetissa korkeimmalla tasolla. Ajattelen itse niin, että monipuolisuus on tässä avainsanaa kauhean usein. Nyt ei lähdetty onneksi liikkeelle siitä, mutta usein kysytäänkin, että kannatatko korkeaa rakentamista? Tai teille olla yhdessä paneelissa, jossa kysyttiin näin. Ja se kysymyshän on väärä. Että joku Pasila kun rakentuu, Hernesaari, Kalasatama on rakentunut, siellä on vielä Hanasaaren alue, niin totta kai sinne kannattaa rakentaa tiivistä ja korkeampaa. Ja kukin, joka sinne muuttaa, tietää muuttavansa sellaiselle alueelle. No sitten on toinen ääripää, mennään vaikka Östersundomiin, minne ollaan nyt kaavoittamassa lisää pientaloja, koska ajattelen ainakin itse niin, että myös omakotitalossa, pientalossa lähellä luontoa pitää voida Helsingissä asua, ettei tarvitse Pohjois-Espooseen tai Kirkkonummelle muuttaa. Ja sitten on koko se repertuaari siltä väliltä. Meillä on täysi edellytys säilyttää meidän perinteistä vaikkapa Pakilan, Lauttasaaren kaltaisten alueiden omaleimaisuus. Ja kun tehdään tämä riittävällä monipuolisuudella, niin vastataan tähän kasvuhaasteeseen, säilytetään vehreys ja sitten alueiden omat ominaispiirteet. Meillä vuosi vuodesta helsinkiläiset tullut entistä tärkeämmäksi ja rakkaammaksi lähiluonto, lähimetsät, lähikalliot. Ja tähän on oikeastaan niin kuin kaksi syytä, että ensinnäkin meidän määrä on kasvanut, kaupunki on tiivistynyt, ne on tullut yhä lähemmäksi. Meillä on täyttynyt aika monet sellaiset paikat, jotka on aikaisemmin ollut jättömaata. Mä kun olin joku pari vuotta sitten Tampereella ajelin vähän siellä keskustan ulkopuolella, mietin, että miksi tämä näyttää niin tutulta. Niin se näytti siltä, miltä näytti junaradan varsi mun lapsuudessa 80- ja 90-luvulla. Oli vielä paljon rakentamatonta takapihaa. Sen vuoksi meidän pitää olla entistä herkempi sen suhteen, että mitkä on niitä ihmisille tärkeitä luontokohteita. Ja kun samaan aikaan meidän pitää rakentaa lisää, Helsinki kasvaa 10-11 000 ihmistä joka vuosi. Se ei ole mikään sellainen, että Helsinki on päättänyt, että näin paljon pitää kasvaa, vaan se on arvio siitä, kuinka paljon tänne joka tapauksessa muuttaa, globaali ilmiö. Niin silloin meidän kannattaa hyvin tarkkaan miettiä, että ne alueet, joissa ei ole arvokkaita luontoarvoja, jotka eivät ole niitä kaikkein tärkeimpiä luontokohteita meille helsinkiläisiä ja tuleville helsinkiläisiä, niin niihin kannattaa rakentaa tiiviisti ja korkeasti. Myöskin niin kuin asemanseudut, joukkoliikenneyhteyksien varrelta kannattaa niin kuin tiivistää, jotta meillä sitten pystytään jättämään yhtenäisiä viheralueita entistä enemmän, huolehtia siitä, että niille ei tarvitse enää mennä. Otetaan vielä Annilta kommentti ja seuraavaksi kysyn yleisökysymyksen tai yleisö saa kysyä kysymyksen, joten miettikääpäs siellä. Ehkä näistä radanvarsista mä halusin vaan nostaa sen, mikä nyt oli hyvä onnistuminen neuvotteluissa valtion kanssa, että nythän Helsinki yhteistyössä valtion kanssa selvittää Ilmalan ratapihan rakentamista tulevaisuudessa. Se ei toki ole nopea prosessi, mutta voi hyvin olla itse asiassa aika iso vastaus sitten 2040-luvun asuntotarpeeseen ja kiinnostava kohde ehkä siinä, että siellähän päästäisiin sitten myös ikään kuin luonto saisi vallata osan alueesta, koska sekin alue tarvitsisi puistonsa ja virkistysalueensa. Ja ehkä halusin vaan nopeasti kompata mitä Daniel sanoi siitä, että kun kaupunki tiivistyy, niin sehän ei niinku tarkoita yhtä asiaa tai yhden tyyppistä rakentamista, että meidän vahvuushan on nyt ja tulevaisuudessa, että varmaan tulee olemaan semmoisia paikkoja, jotka niin kuin on hyvinkin tiiviitä ja korkeita, niin kuin Kalasatama on nyt rakentunut, tai ensi viikolla taidetaan päästä päättämään Pasilan torneista, mutta sittenhän meillä pitää olla nimenomaan sitä varianssia ikään kuin, joka tyyppiseen asumiseen Helsingissä. Kiitos. Sitten yleisökysymyksen vuoro. Siellä oli ensimmäinen käsi pystyssä, ole hyvä. Daniel oli ensimmäinen, sitten Evelina.
Tämä on monitasoinen asia. Mä ajattelen itse asiassa numero 1 asia on se, että musta niin pormestarin ja pormestariston pitäisi olla paljon enemmän läsnä ja käymässä keskustelua ihmisten kanssa. Samaan pitäisi kannustaa. Mä tiedän, että valtuutettu totta kai tekee sitä, mutta musta me ollaan aika vähäiseltä. Meillä vaikka pormestarin kohdalla se toimii niin, että on pormestari asukasilta kerran, mitä 1,5 kuukauteen. Sitten sinne vyörytetään 20 virkamiestä ja se on jotenkin tosi tavallaan etäinen se tilanne. Ja tätä haluaisin madaltaa, tätä kynnystä. Sitten on tietenkin tällaisia osallistavan budjetoinnin, tämän tyyppisiä asioita, mutta tämä olisi itse asiassa pääasia, että me, ketä täällä sitten onkin missäkin rooleissa, niin oltaisiin enemmän läsnä eri puolella kaupunkia. Joo, itse olen ehdottanut omassa pormestariohjelmassani tämmöisiä kaupunginosaraateja, koska mun mielestä se on niin, että mehän jotta me saadaan tämä aito parempi vaikutusmahdollisuus asukkaille sen oman lähiympäristönsä kehittämiseen, niin sehän vaatii siis rahaa, se vaatii panostuksia, se vaatii niitä ammattilaisia, jotka voivat tehdä sitä työtä. Nyt me tehdään vähän niin, että kaavoittajat ja ehkä sitten pormestariasukasilta, niin siellä järjestetään tilaisuus ja kaavoittajat käy tätä vuoropuhelua, mutta eihän se ole heidän niin kuin ammattitaitoaan. Et me tarvittaisiin aidosti niin kuin panostuksia siihen, että miten varhaisessa vaiheessa me saataisiin sinne kaupunginosiin käyntiin se vuorovaikutus. Kaupunkilaiset voisi itse kertoa, että mihin he haluaa suunnata sitä rakentamista ja minkä osan he haluaa säilyttää. Ja pilotoimalla näitä ensi kaudella, niin mun mielestä me päästäisiin sellaiselle tasolle helposti, mitä muissa eurooppalaisissa kaupungeissa on jo nykyisin ollut käytössä. Kiitos, Pave ja Anni. Mun ajatus on ollut apulaispormestarina, että mä toimin vähän kuin brittiparlamentin jäsenet, jolla on nämä one seat constituencyt, jossa voi ihmiset tulla niin kuin keskustelemaan vähän asiasta kuin asiasta. Pyrin vastaamaan, pyrin selvittämään. Mä oon kokenut, että mun yksi osa tätä luottamustehtävää on toimia, palvella, auttaa ihmisiä, ohjata oikeaan paikkaan. Tämän tyyppistä varmaan niin kuin ajattelu, mitä Daniel nosti esiin, niin tarvitaan enemmän. No sitten toinen kysymys on se, että meitä valitaan 85 valtuutettua näissä kuntavaaleissa. Kun on se 700 000 asukasta jo ensi vuonna, niin ne on aika kaukaisia jo. Jos ajatellaan meidän kaupunginosia, niin meillä on aika monta kaupunginosaa, jotka on keskisuurten suomalaisten kaupunkien kokoisia. Mellunkylä on top 30, Vuosaari on top 30, Laajasalo on kohta top 30. Mä lähtisin kehittämään siihen suuntaan, että meille tulisi alueellisia, esimerkiksi suurpiirikohtaisia aluevaltuustoja, jotka päättää tietyistä alueellisista asioista, ja sitten niin kuin laajemmin on Helsingin valtuusto laajemmista, esimerkiksi isompaa joukkoliikenteeseen, kaavoitukseen, tämän tyyppisiin asioihin päättävistä. Et itse asiassa, jos me mietitään isoja kaupunkeja, vaikka mä nyt täällä Brysseliä, Lontoota, monia muita, niin niissähän itse asiassa on nämä borough tai kunnat on niin kuin paljon pienempiä kuin mitä Helsinki tällä hetkellä. Tai mennään vaikkapa Tukholmaan. Tukholmakin itse asiassa muodostuu aika monesta paljon Helsinkiä pienemmästä kunnasta. Kiitos. Tämähän on todella tärkeä kysymys. Mä ehkä aloitan kommentilla, että mä en itse ajattele, että tätä pitäisi viedä siihen suuntaan, että meillä on vielä yksi ikään kuin edustuksellisen demokratian taso, että meillä olisi aluevaltuustoja. Mutta sen sijaan mun mielestä erilaiset mallit ja myös kansainväliset esimerkit siitä, että meillä olisi tämmöisiä niin kuin alueellisia raateja, jotka voisi olla jonkun aikaa tai ne voisi olla temaattisia. Kaupunkiympäristön toimialalla liikenteen päästöjen vähentämisen osalta niin tehtiin ensimmäinen kokeilu Helsingissä tämmöisestä ikään kuin satunnaisotannalla tai tilastollisesti valitusta kaupunkilaisraadista, joka sitten kävi läpi liikenteen päästöjen vähentämistä ja teki siitä niin kuin, omat kannanottonsa. Ja se vaatii aika paljon työtä ja resursseja, mutta mun mielestä sellaisia kannattaa välillä tehdä, että haettaisiin sitä edustuksellisuutta ikään kuin ihmisiltä, jotka ei ole valittu vaaleilla, vaan jotka on niin kuin ilmoittautunut johonkin kokonaisuuteen. Ja sitten ajattelen, että ne esimerkit on ollut hyviä, missä meillä niin kuin kaavoitus lähtee liikkeelle siitä, että ikään kuin ilman mitään karttoja lähdetään ensin kysymään ihmisiltä, että mitkä paikat on tärkeitä ja mitä paikkoja pelätään. Ja tätähän on tehty viime vuosina enenevässä määrin ja se antaa niin kuin hyvää pohjaa kaavoittajalle, vaikka ei sitten kyllä aina ratkaise jokaista konfliktia siinä loppupäässä.
Kiitos. Meillä on aikaa vielä yhdelle yleisökysymykseen. Siellä oli toiseksi nopein käsi. Ole hyvä. Takana. Hallå. Nimeni on Peter Strandberg ja asun vuokratontilla Helsingin Vähämeilahdessa. Siirsin sinne vanha Hirsin rakennus Toijalasta 95. Arvaako, oliko homma? No joo, se siitä. 4.3. oli Ylen uutisessa tämmöinen uutinen: lähellä Helsingin keskusta on alue, jonka asuntojen arvo on romahtanut. Tragediaa luonnehti kiinteistövälittäjä. Että varmasti tiedätte kaikki, että Vantaan seurakunnan nostivat vuokrat siellä markkinatasoiseen, mikä on siis johtanut siihen, että arvosta on noin, ei vaan siitä pelkästään vuokrakorotuksia, mutta pääasiallisesti siitä, että omakotitalo tai rivitalosta on mennyt 150-250 000 suurin piirtein yön yli. Suomessa on totuttu siihen, että suurimman osa ihmistä... Siirrytään kysymykseen. Kysymys. No, mutta liian pitkä vai? Kerro vaan kysymys. Okei. Me pannen yleisölle ja kaikille täällä sitten kysymys. Kuka teistä rakentaa tai ostaa talo, tontti, missä on markkinahinta, mikä perustuu, se hinta perustuu, markkinahinta, mitä perustuu sitä hinta, mitä voi saada vastaavasta tontista, jos se myydään vapaalla markkinoilla. Ja tuottovaatimus on 4% reaalituotto, eli sitä kun inflaatio laukaisee, niin vuokra vaan nousee. Eli jos rakentaa siinä talo, se tarkoittaa, että ostetaan tai rakentaa vaan rakennus. Ja mikä on kysymys? Niin, kuka teistä rakentaa sitä ostaa rakennus tai talo tontista, missä on 4% reaalikorko ja perustuu markkinahintaan? No mä voin vastata ainakin, että itse asun tällaisella tontilla. Olen ostanut asunnon sellaiselta tontilla olevasta rakennuksesta. Ehkä lyhyt kommentti yleisellä tasolla, että Ylen uutinenhan taisi koskea Lehtisaarta, ja se tietenkin kertoo hyvin erilaisesta tonttipolitiikasta. Ne on Vantaan seurakunnan ja Helsingin seurakunnan tontteja, joiden niin kuin vuokrakäytännöt on tosi erilaiset kuin Helsingissä. Et Helsingissähän reaalikorko missään ei ole 4%, ja me emme ole tehneet äkkinäisiä liikkeitä missään. Ja tässä alussahan vähän puhuttiinkin siitä, että kaikki oltiin sitä mieltä, että on tosi tärkeää, että vuokrapolitiikka on niin kuin hyvin pitkäjänteistä. Hyvä. Kiitoksia. Ja meillä on 2 minuuttia aikaa, joten vielä kommentit Danielilta ja Eveliinalta. Kiitos. Niin, mustahan mehän tätä käsiteltiin aika hyvin tätä vuokrakysymystä, ja sehän on kaupungin rakenteessa aina tasapainon hakemista. Mikä se on se arvosperiaate, mikä on se paljon siitä huomioidaan, mikä on se prosentti, ja tätä tiedämme hyvin, mihin viittaatte. Olemme tätä kaupunginhallituksessa käsitelleet tätäkin tonttiratkaisuja. Ne ei ole helppoa. Nyt esimerkiksi siinä asiassahan käydään kokonaisuutta vielä lävitse. Ja niin kaupungin kuuluukin käydä huolella asiat lävitse ennen päätöksentekoa. Ja Evelina, ole hyvä. Joo, näähän on tontin vuokrasopimusten, kun tämä vanha maailma, jossa me oltiin, jossa niitä vuokrasopimuksia päivitettiin siis 60 vuoden välein, niin niistähän tulee ihan kohtuuttomia tilanteita usein, koska pääkaupungissa tämä maan arvo on useilla alueilla 60 vuoden aikana kehittynyt hyvin toisenlaiseen suuntaan, mistä lähdettiin liikkeelle. Ja nyt on hyvä, että meillä on siirrytty tähän uuteen järjestelmään, että näitä isoja kertaheilahduksia ei tapahdu. Mutta sitten on tietenkin samaan aikaan niin, että meillä on hirveän erityyppisiä alueita Helsingissä, ja sitten se tilanne, jossa sitä niin kuin ikään kuin markkinaehtoista arviointia tehdään, niin voi olla niin, että niitä myyntikohteita ei juurikaan ole ollut aikaisempina vuosina, ja silloin se vertailupohja myöskin voi olla hankalalla pohjalla, mutta on tärkeää, että nyt kaupunki arvioi tätä kyseistä tilannetta vielä uudelleen. 1000 kiitokset. Meillä on aika mennyt valitettavasti. Meillä olisi ollut valtavasti hyvä keskustelua
jäljellä, mutta mun pitää päästä tässä vaiheessa panelistit seuraaviin menoihin. Annetaan heille valtavat aplodit, aivan loistavia vastauksia. Kiitoksia yleisölle myös kysymyksistä, kiitos osallistumisesta. Kiitoksia myös kaikille, jotka katsoitte tämän streamin välityksellä tai katsotte tämän myöhemmin tallenteena.